terve! Mun nimi on Anne ja tervetuloa mun YouTube-kanavalle. Ja tässä on Mikko. Jep. Ehkä joku jo tunnistaa. Niin meidät. Niin. Niin, mutta jos tuleekin joku uusi tuttavuus kanavalle. Totta. Sitten voi katsoa muita videoita. Niin. Jeps. Mutta tänään meille reaktio ulos jaksossa on seuraavanlainen video, mitä me reagoidaan. Tää on 18.1. Iltasanomien video. 4 syytä, miksi Putinin armeija sietää tappioita. Pekka toveri. Mikä tahansa länsimaa olisi jo lopettanut. Joo, Ukrainahan jaksaa painaa, eihän siinä mitään. Ja nyt on kuitenkin pari viikkoa sitten julkaistu, niin nyt alkaa ne valheet helposti niin kuin saa jo kiinni, että se on joo, vanhentunut hieman tieto. Laitetaan rokkaamaan video ja kommenttia alkaa sitten pukata. Okei, sitten toinen asia. Kuten on nähty, niin presidentti Vladimir Putinin tavoitteet Ukrainassa eivät ole muuttuneet, mutta Venäjä kärsii sotilaallisesta heikkoudesta, arvioi muun muassa Yhdysvaltain puolustusministeri Pentagon äskettäin. Pentagonin mukaan Venäjällä on pulaa aseistuksesta, sotilaista, taistelukahdosta. Eikö niitä ole lähtenyt rahoituskin? Lähes niin kuin kaikesta. Pekka Toveri, niin, kuinka heikossa kantimissa Venäjän hyökkäysarmeija nyt on? Kysyn tämän, ettemme sortuisi minkään aliarvioon. Ja Venäjällä ei lopu aseet. Katsola Bismarck, joka taas joskus aikanaan sanoa, että Venäjä ei koskaan niin vahva, miltä se näyttää, Venäjä ei koskaan niin heikko, miltä se näyttää. Tämä pitää kannattaa pitää mielessä, että toki on käynyt mittavia tappioita ja se asevoimien hyökkäyskyky on sanoi, että jos olet käytännössä vahva, syöty. Niin näyttelee toki he koko ajan hyökkää, tekee tämmöistä Bakhmutissa ja Donetskin suunnassa muun muassa jatkuvasti vastahyökkäyksiä jalkaväellä, mutta semmoista isompaa panssarioffensiiviä ei kyetä enää tekemään, että kyllä se aika heikko on laamu. Suurhyökkäystä on mukavasti tulossa kahden viikon päästä. Venäläisillä on tiettyjä asioita, mutta suurempia on parempia kuin länsimaat. Niin, hirveitä tappioita kärsivät. Sanoin, että ei mukavasti kykene hyökkää. Länsin lännessä uskon, että mikä tahansa maa olisi lopettanut aikoisin sen omiensa tapattamiseen siellä järjettömässä sodassa. Eikö tämä ole syklinen asiantuntija, että välillä korona nousee, sitten se on laskemisvaiheessa ja nousemisvaiheessa. Venäläisillä ei ole sitä. Tällä on samaa. Sotilaita voidaan antaa reserveleisiä, voidaan käskeä palvelukseen ja lähettää sinne, kuolema konekiväri tulee ja aika pitkään. Ja toisaalta sitten heillä on myös aika hyvä niin kuin yhteiskunnalla, toisaalta ei ole paljon vaihtoehtoja, kun se on diktatuuri, ja siellä niin kuin ihmiset uskalla lähteä kadulle, koska se on niin pitkät tuomiot, että vastaan vaikeata ei haluta ottaa sitä riskiä, niin se yhteiskunnan siinäkin se yhteiskunnan kestokyky on parempi kuin länsimaisilla, että kyllä ne tätä kurjuutta jaksaa. Putin ilmeisesti lähtee nyt siitä, että jos hän ei kesän mennessä saa mitään ratkaisua aikaa, sitten tulee pitkä sota. Sitten ruvetaan rakentamaan sotateollisuutta ja kitkutellaan eteenpäin jopa vuosia, kunnes saadaan se, mitä halutaan. Siihen se Putin pystyy paljon paremmin. Tähän puhuu suomalaisista. Suomalaiset kitkuttelee vaan. Kyllä siellä edelleen on sotilasta voimaa. Ei saa itse edes mitään. Muita kyllä autetaan. Vaikka niiden suorituskyky ei ole millään tavalla verrattavissa länsimaisiin, mutta kyllä ne Ukrainalla on vielä ongelma. Merivoimat on pääosin käyttämättä, vaikka nekin on kärsinyt tappioita. Nekin on kärsinyt tappioita, mutta ne on käyttämättä. Heikoimmat on. Mutta eihän Ukraina voi käyttää merivoimia. Sitten jos katsotaan jatkuu riittävän pitkään, niin että he saavat sitä sotateollisuuttaan pystyyn ja pystytään ruveta niin kuin tuottamaan tällä hetkellä sotateollisuus. Ei pysty korvaamaan näistä tappioita. Siellä on laivaston parkissa. Ja kulutusta ei pystykään. Ei mitään. Niin, sitten jos saa pari vuotta aikaa, niin sitten tilanne voi olla toinen. Tästä taistelutahto, joka on vaikea mitata. Me ollaan tässäkin studiossa puhuttu tuosta Venäjän joukkojen taistelutahdosta monta kertaa. Onko tämä tilanne jotenkin talven myötä kärjistynyt? Kyllä se, koska kun katsoo niitä lukemattomia fiidejä, jotka tulee tuolla sosiaalisesta mediasta ja muista lähteistä, niin se on niin kuin selvää, että he ei pystyisi kunnolla huoltamaan niitä reserviläisiä, jotka sinne on rintamalla lähetetty. Että heillä jatkuvasti valitetaan, että ei ole ruokaa, kunnon varusteita ei tule riittävästi tykistön tulitukea, ei tule koulutusta, upseereita ei kiinnosta, ne ei olisi paikalla. Niin kyllähän, ja tappioita kun tulee koko ajan, niin kyllähän se syö sen
porukan moraalia, ja nyt on tullut jo viestejä siitä, että kun on luvattu haavoittumisesta korvauksia. Nyt on todettu, että on selkeästi viestiä, että niitä korvauksia ei makseta, että paperit on hukkunut jonnekin. Ja linjan on, että korvauksia maksetaan vaan sitten, jos sulta tulee amputaatio tai joku vakava pysyvä vamma. Eli luvatut korvauksetkin jää saamatta varmaan sen takia, että tämä sota on kallista ja Venäjän valtiontalous kuitenkin pikkuhiljaa on ruvennut kärsimään näistä sanktioista. Missä se näkyy? Ja kyllähän tämä kaikki syö sitä joukon moraalia. Syönkö se niin paljon, että asevoimat tekisi kapinan? No siihen mä en usko. Että ei Venäjällä asevoimat niin lähde marssin Moskovaan valtaa vaihtaa, siihen mä en usko. Eiköhän mutta se on Ukraina, joka joutuu tapahtuu se, mitä tapahtui 1917 ensimmäisen maailmansodan loppuvaiheessa. Tappeet on riittänyt pitkään, kurnut on tarpeeksi pitkään, niin joku ei enää taistele, niin kieltäytyy taistelemasta. Että siellä niin kuin reserviläiset voi sitten todeta jossain vaiheessa, että nyt me ei muuten enää taistella ja lähdetään jopa kotiin. Ennen, tämä on ihan hukkaa se tämä kaveri. Ei Venäjällä ole tuollaisia ongelmia. Mutta siihen on vielä kyllä aika pitkä matka, koska siellä kuri on kova ja seuraamukset on niin rankat tämmöistä niskuroinnista. Ukrainassa jo Venäjä kiristää selkeä, jos sä häivyt joukoista. Lainsäädäntöä kiristetään ja puhutaan keinoja, millä nyt siellä puhutaan ihan avoimesti, että pitäisi mennä sensuuri niin kuin toisen maailmansodan aikana. Pitäisi murtaa rankaisupataljoonia, kun siellä tulee kieltäytymisiä. Niin nämä kieltäytyjät pitää pystyä rankaisupataljooniin ja hyökkää täytölinjassa sitten ukrainalaisia vastaan. Niin ollaan menossa ihan niihin Stalinin menetelmiin. Tuota mainitsit tuon liikekannallepanon brittilehti The Guardianin mukaan. Ukrainan tiedustelupalvelu uskoo, että Venäjä valmistelee suurta massiivista liikekannallepanoa, jopa puolen miljoonan miehen. Onko tämä realismia vai joku propagandavitsi? No ensinnäkin, eihän siellä liikekannallepano on päättynyt, vaikka virasta se päättyi, mutta niin kuin Venäjällä niin mikään ei mene. Venäjän totuus on vähän liukuva käsite. Sitä liikekannallepanoa on jatkottu tasainen tahtiin. Nyt siellä on niin kuin viitteitä on kyllä, että ja kovasti huhuja että tämän kuun puolessa välissä niin pantaisi uusi aalto pystyyn, että nyt vähän avoimemmin enemmän yrittäisiin rekrytoida väkeä riviin. Tämän kuun No tappeita tulee koko ajan. Koska se joulukuusta? Raskasta kalustosta on pulaa ja sitä ei haluta käyttää, niin siellä hyökätetään jalkaväkeä. Siis, ja siellä niin selkeästi kalustotappiot on vähentynyt, mutta jalkaväkitappiot on kasvanut merkittävästi. Niin kyllähän korvaamiseen tarvitaan väkeä ja sitten on ollut puhetta jopa epäilyä siitä, tietyt läntiset lähteet epäilevät, että ne saattaisi ottaa tätä käyttöön liikekannallepanoa siihen, että saadaan työvoimaa sotateollisuuteen. Että hyvänä esimerkkinä, että Uralvakon Savonin panssarivaunutehtaalla, missä he korjaa, ottaa niin liikekannallepanon varastosta vaunuja ja korjataan niitä taistelukuntoisiksi tai sitten korjataan rintamalla tulleita rikkoutuneita vaunuja, niin siellä on menty 12-tuntisiin työpäiviin, 6 päivää viikossa. Eli teho on teoriassa kasvanut 80%, kun ihmiset tekee työtä pidempää päivää. Kaikki tietenkin ymmärtää, kun olet pari viikkoa tehnyt 72 tuntia viikossa töitä, niin kyllä se työnteho laskee aika mittavasti. Mutta se on niin osoitus siitä, että ei ole työvoimaa aloittaa toista vuoroa tai jopa kolmatta vuoroa. Että sitä tehtaan kalustua käytettäisiin tehokkaasti hyödyllä. Salaliittoteoria Pekka Toverille. Se ei nyt oikein osaa päättää, että onko se suurhyökkäys vai onko se Venäjän nyt heikossa päässä. Samasta henkilöstä pitää yrittää saada tehoa irti, niin siellä on tiettyjä onnosteluja läntisessä lähteessä, että osa näistä liikekannallepanoista voidaan käskeä sotateollisuuteen tekemään töitä. Sitten totta kai niin pitää kouluttaa hommissa oman aikansa, mutta kuitenkin. Tämä teki tämmöisiä omia analyysejä tähän. Joo, se lähti vähän tällaiselle niin kuin erikoisille reitille, mutta mun mielestä se puhui aika hyvin kattavasti tuosta Ukrainan tilasta, mutta se vaan luuli, että Venäjällä on toi tilanne. Että niin. Että se on vähän, että siitä syytetään, mihin itse syyllistyy noille lännen puhuvilla päillä. Mitä siinä artikkelissa sanottiin? Oliko siinä jotain todettu, että Venäjä ei ole ikinä niin vahva kuin se miltä näyttää, eikä ikinä niin heikko kuin miltä se näyttää, sanoi kuuluisa sitaatti. Niin, kyllä joo. Tuolla on toisen maailmansodan veijarit. Putin ei näytä luovuttamisen merkkejä. Väkeä lihamyllyyn riittää. Ai näitä on haastatellut vielä Martti J. Karjakin tähän samaan.
Okei. Sotilaat Venäjältä eivät loppu. No se on kyllä ihan totta, että siellä varmasti niitä sotakouluja löytyy. Sotateollisuus tuottaa, jos saa aikaa. Joo, Venäjällä ei ammuksekaan lopu, että ne pystyy kyllä nykyistä tahtia toimittelemaan hyvinkin. Tässä on sitten Venäjän kalustotappioita. Joo, näitä on yleensä tosi isoja lukuja, että jos katsoo lännen lukuja, niin Ukrainan luvut downshiftataan ja Venäjän luvut nostetaan sitten överiksi. Sillehän toi toimii. Putinin jääräpäisyys. Putinin puheissa erikoisoperaation kestosta tapahtui taannoin muutos. Niin, no ei ne kyllä lopeta ennen kuin Donbass ja Luhansk on hallussa ja sitten ne varmaan ottaa vielä sieltä Pohjois-Ukrainaa ja sitten sinne Odessan suuntaankin läänit. Että koko se Janukovitsin kannatusalue, niin se on kyllä ihan selkeästi vaarassa. Täällä on Venäjän joukkojen huonosta taistelumoraalista on puhuttu pitkin kuluneen vuoden. No mä oon katsellut vaan niitä videoita, kun ukrainalaisjoukko siellä haukkuu komentajansa ja pelkureiksi miehistöä, koska ne ei mene uhraamaan itseä sinne Venäjän motteihin. Ja just näet, että Bahmutin tilannekin on epäselvä. Mikä siinä on epäselvää? Se on saarettu käytännössä kokonaisuudessa. Se on taktisessa motissa ja sillä pystytään tykistöllä estämään, että sitä ei voi huoltaa. Ja sieltä ei pääse pakoon eikä sinne voi tuoda jengiä lisää. Että se on siinä on yksi iso kaupunki taas, joka siirtyy Venäjään haltuun tässä lähiviikkoina sitten. Joo. Eikä siihen tarvita mitään suurhyökkäyttä. Se on vaan Venäjän armeija toimii sille, että se väsyttää siinä ja tuhoaa sitä ja sitten se loppuu se paikan huoltaminen ja sitten se vallataan. Oi, ei, ei, ei. Huomaa, miten mua kiinnostaa tämä Ukrainan tilanne. Haukotuttavaa. Tämä Pekka-toveri on vähän niin kuin tylsempi kommentaattori, mutta toi Martti J. Kari, niin se on vähän se hauskempi mies, että se voi pitää hereilläkin. Niinkö? Niin, sillä on sellaisia ihmeletkautuksia ja sehän heitti, ne tilasi ne granaatinkin, että joka niin, piti ampua venäläisten niskaan. Että samalla mitä noi kärnät ja hulluuhot ja näet tekee, niin samoja manööverejä ja Sofi Oksaset. No kuvataanko me vielä se video? Mikä ettei. Kyllähän näitä kattelee mielellään. Sä oot vähän nukahtamassa, mutta ei se mitään, kunhan vaan nauhoitukset toimii. Joo. Mutta kiitos kun katsoit tänne asti video ja laita videolle tykkäystä, jos haluat nähdä lisää tämän tyyppisiä videoita. Kiitos ja hei hei! Hei!